tämä paistaa tämä rauhallisuus niin kuin se, jotta kun täällä käy päivittäin, totta kai käydään täällä tekemässä kierros katsomassa, kaikki on hyvin ja asemat toimii niin kuin pitää, niin täällä on se tällainen rauhallisuus, mikä täällä on nytkin, jotta ei täällä ole mitään sen kummempaa. Muutama yksilö nousoo sitten ylitse vuoden ja yleensä niistä tulee yksilö, jonka vanhemmaksi tulo, että nytkin oli siemennyspäivät eilen ja tänään, niin siellä on kolme rouvaa, kaksi on 12 kertaa puolisinut ja yksi on 11 kertaa puolisinut, niin ne on jo suuria persoonia, ne vanhat rouvat. Jotta kyllä ne vanhoksiakin voi pitää ja ihan hyvin toimii, jotta ei ne kaikki mene 4.–5. puolisimakirjan jälkeen teuraaksi. Emakko on niin nopea juomahan, niin paljon olevana sekin toi rauhallisuutta ja sitten toi juoma kaukaa kipattava, niin se on kyllä kovas käytös. Siitä, sanotaan, että siitä 70% emakosta tykkää juoda kaukausta. Loput juosta hipoosta.